No niin. Kahdeskymmenes kuudes päivä. Mikä viikonpäivä? Sunnuntai. Sunnuntai. Missä me ollaan? Kytä ja golfis. Niin, Hyvinkäällä. Mikä kenttä pelattiin? South East. Joo. Kuka teki birdin viimeiselle väylälle? Sä. Yes. Nyt alkaa olla sitten reissu pulkassa. Monta kenttää kierrettiin ja ympäri Suomea ajeltiin. Minkälainen reissu oli? Tosi kiva. Tosi kiva reissu. Minkälainen fiilis jäi, kun oli eka kokemus niin kuin autolla matkailusta? Niin oliko kiva yöpyä täällä matkailuautossa? Joo. Niin. Nukuttiin hyvin ainakin. Joo. Ja yllättävän kätevä oli laittaa ruokaa. Oli suihkut, systeemit. Oli aika helppoa kurvata kentille. Mitä sul tulee mieleen? Mikä sun mielestä oli niinku kivaa tai erikoista? Pikkuserkku ja Krisse. Pikkuserkku ja Krisse. Niin. Ne oli kiva nähdä matkan varrella. Joo. Krisse, täti ja pikkuserkku. Joo. No, mikä on vaikutelma? Lähtisitkö uudestaan matkailuautolla? Tietty. Okei. Selvä homma. Pistäkö jonkun loppuilmeen tuohon vielä sitten? No niin, se on siinä. Kiitos hyvästä matkaseurasta. Lähdetäänkö ajelemaan kotiin päin? Tästä on enää alle tunnin matka himaa. Jees.